No hei ihmiset. Korppyyri täällä ja olen täällä Virossa, Tallinnassa. Tos noin näkyy meidän hotelli vastapäätä oleva hotelli Sokos Hotel Viru. Me ollaan siis täällä ihmeen Hotel Nordic. Mikä helvetti tää oli? Forum. Hotel Nordic Forum. Ja joo, just vähän aikaa sitten tulin tuolta syömästä. Oltiin tämmöisessä raflassa kuin Elevantko se oli. Elevant. Aivan mahtava. Siis mä söin tämmöistä possua pehmeässä pähkinäkastikkeessa. Aivan järkyttävän hyvää. Ja sitten käytin vähän ostoksilla. Mä oon ostanut aika paljon kaikkea kivaa. Katsotaas. Joo, tosiaan. Virolaista pepsiä. Mut hei. Mä sain selville, että virolainen ja suomalainen pepsi ei todellakaan ole sama asia. Koska siis kun katsoo täältä näitä tätä ravintosisältöä tai toitevärtys. Täällä tosiaankin sanotaan, että 250 millilitras, eli 2,5 desis on 103 kilokaloria energiaa. Suomalaisessa pepsissä on 111. Mutta ihan hyvää silti. Ja lisäksi tölkkipepsiä. En ole ikinä ennen juonut tölkkipepsiä, mutta nyt mä olin sitä ostanut. Ja maistoin. Ja ihan hyvää. Ei mitään valittamista. Sitten mitäs kaikkea muuta mä oon ostanut. Tämmöisen hauskan mukin ostin. Lukee Tallin. Mahtuu paljon pepsiä tähän sisälle. Tämä savinen. Sitten mä oon ostanut. Mitäs kaikki muuta? Aivan, tämähän oli enemmänkin kaikkea kivaa. Tämmönen paita. Tämmönen AK-47-paita. Toinen puoli on tämmönen. Tossa on kaikki ihme teknisiä tietoja. Tässä on valtioita ja tälleen. Hauska paita. Ja sitten mulla oli tää muuta kivaa. Täällä. Nahkapäällysteinen sytkäri. Aika tyylikäs. Ja sitten täällä oli tänne upparin uumeniin kätkeytyy myös toinen sytkäri. Tämmönen kiva kannabiskasvin kuva tässä näin. Pirunnetti. Vehje. Vaikka en tupakkaa poltakaan, niin enkä marihuonaa sen puoleeni. Silti ostin tommosen. Sit mulla on kaksi tämmöstä asiaa, mitä nyt rupee porukat rupee pelottamaan. Et mun käsissäni tämmösiä vehkeitä, mut tämmönen. Ja sit tässä on tämmönenkin kiva pikku ominaisuus. Se nyt kiinni. Tommonen tosiaan. Ja sitten mulla on tämmönen.
Olikohan mulla mitään muuta sen jännää, sitten nähdä. Musta tuntuu, että tää oli tässä. Ei, kyllä mun täytyy vielä näyttää teille hiukan. Tää hotellihuonet. Mirun täytyy hotellihuone tuolla. Sipsipussilla. Yöpöydä ja... Tästä, kuten mä jo näytinkin, niin... Näkee hyvin tohon vastapäiseen hotelliin ja... Sit tuolla noin on... Mikä sittenkin onkaan? Mä en tiedä mistään mitään, mut kumminkin. Tuolla on lippuja, siellä on Suomenkin lippu. Jeei! Itse asiassa Suomen lippu on tossa noin keskellä, eli suomalaiset on tärkeämpi. No okei, siinä on Ruotsin lippukin, mut sillä nyt ei ole merkitystä. Täällä on ties mitä kaikkea kivaa. Joku koputtaa nyt oveen. Täytyy mennä. Moro!